Kiitos. Siinä missä konsolipeli tarjoaa maailman valmiina, lautapeleissä mielikuvitus sen kun laukkaa. Klassinen Warhammer-lautapeli on kestänyt digitaalisten pelien rinnalla kohta 30 vuotta. Nyt on aika sukupolvien ottaa mittaa toisistaan. Pohjoistuuli kuljetti Kadrinin laaksoon veren ja sotakoneiden tunkkaisen löyhkän. Imperiumin tiedustelija mittaili tyynenä taivaanrantaa, aavistamatta vaaraa, joka odotti läheisen kumpparin takana. Kaossoturit ja pimeät haltijat, hyökkäykseen! Aika lisä. Luovutan tältä erää ylivoima. Miten sä sait, Kalle, pojat innostumaan tällaisesta jo aika vanhastakin pelistä? No kyllä se meni toisinpäin, että pojat sai mut innostumaan ja ilmeisesti siinä oli ovella juoni saada isäpappani sponsoriksi harrastukselle. No, maailmahan on täynnä kaikennäköisiä videopeliä Xboxille, PS3, niin miksi pelata tällaista lautapeliä? Varmaan saa itse maalata niitä ja olla itse ihan mukana. Warhammer on vuoropohjainen strategiapeli, jota pelataan miniatyyrihahmoista kasatuilla armeijoilla. Pelikentälle mahtuu satapäisiä armeijoita. Hei, varovasti sillä ylhäällä! Länkytin. Eli pelikentälle mahtuu satapäisiä armeijoita ja tällaisen turnauksen taas pelikenttiä menee useita kymmeniä. No näet sarkeen noin. Pelin alussa luodaan yhtä vahvat armeijat, jotka sijoitellaan yksitellen pelilaudalle. Vaikka pelaaminen on shakkimaista taktikointia, yksiköiden ominaisuudet ovat niin kirjavia, ettei pelaaminen onnistu ilman paksuja sääntökirjoja. Tuolla saa soft coverin tuolla naisraudilla omalle yksikölleen ja sitten Dangerous Terrainia vihollisille, jotka chargee siihen yksikköön. Ja sitten se voi extendaa sellaisen. Monelle pelaajalle taistelua tärkeämpää on figuurien maalaaminen. Örkit, vampyyrit ja haltijat tulevat laatikosta mattaharmaina ja ne on liimattava kasaan. Mitä enemmän kokemusta karttuu, sitä hitaammaksi yhden hahmon maalaaminen käy. Nykyään menee 4 tuntia ja ennen meni tunnissa, mutta se oikeastaan johtuu siitä, että tarkkuus on kasvanut hyvin paljon. Eli jos teet tämmöisen satapäisen armeijan, niin se tarkoittaa... Se menee vuosi tai enemmän. En myisi. Ei varmaan mistään hinnasta. Tai no, paljon pyydetään, mutta en mä kyllä. Onko muuten maalaamisessa jotain sellaista kohtaa, tai mikä on sellainen kohta, mistä sä pidät kaikista eniten? Iho on aika hyvä. Se on aika monipuolinen mun mielestä ja sit siellä voi tehdä kaikkea mielenkiintoista, esimerkiksi tatuointeja ja tällainen. Kadrinin laaksossa teurastus on lopuillaan, mutta vielä on ratkaisematta yksi ajankohtainen taistelu. Vanhemmat on hirveän huolestuneita siitä, että lapset pelaa liikaa. Miten teidän perheessä on ratkaistu tämä kysymys? Videopelaamista kyllä kontrolloidaan, mutta tähän figupeleihin siinä menee enemmän aikaa maalaamiseen ja kaikkeen muuhun sosiaaliseen puoleen. Ja sitä ei ole kyllä rajoitettu millään lailla. Vautsi, tuosta meiningistä tuli vahvasti mieleen tämän hetken kuumin fantasiadraamasarja Game of Thrones. Mä oon aivan totaalisesti koukussa. Niin, Maria on koukussa, jos nyt ihan